Tadeo Sofigateilta ja työskentelen viestinnässä ja markkinoinnissa ja järjestelen aika paljon tapahtumia myös. Milla Kettunen Sofigateilta myös ja ihan sama kuvaus, markkinointi ja viestintää, paljon tapahtumia sekä asiakas- että sisäisiä tapahtumia. Täytti ehdottomasti odotukset. Varsinkin tämä siis tosi monipuolinen sisältö oli semmoinen, mikä oli erityisen positiivinen yllätys, että käytiin sekä niin kuin sitä valmistautumista että tekniikkaa että kaikkia muita siitä esiintymisen ja esitystaitojen ympäriltä, että oli tosi. Ihan loistavaa oli mun mielestä se, että saatiin niin kuin konkreettisia työkaluja käyttöön ja sitten päästiin myös tekemään ja pitää hauskaa ja osallistumaan ja oli tosi monipuolisesti niin erilaista tekemistä ja oppimista. Mä sanoisin varmaan, että just ne Moonan esityksen siis semmoiset tärkeät pointit, miten tavallaan varmistaa, että se sun viesti menee perille niin kuin siitä aivojen näkökulmasta, ihmisen tiedon prosessoinnin näkökulmasta, koska se oli mulle sellaista, mistä mulle aikaisemmin on hirveästi ollut mitään niin kuin infoa. Se oli sen takia tosi mielenkiintoista. Joo, mulle ehkä kanssa semmoinen niin kuin vielä mietitympi ja parempi rakenne esityksissä ja sit mä aion käyttää kyllä myös kuviin enemmän aikaa. Kyllä mä pidän, tai olen tähänkin asti pitänyt niitä tosi tärkeänä, mutta nyt ehkä käytän niihin vielä vähän enemmän aikaa kuin ennen. Tullaan varmaan ensi vuonna. Kyllä.